Mä teen jotain sellaista, mitä mä oon halunnut tehdä pitkään ja samaan aikaan, mitä mä en oo uskaltanut tehdä. Ja se on yrittää syödä 3 kilon Nutella-pönttöä. Mikä sai mut vihdoin lähteä yrittää tätä on se, että me sovittiin yhden maailman kovimman kilpasyöjän kanssa, Dan Killer Kennedyn kanssa, että me yritetään tai me syödään tää kilpaa, eli katsotaan, että kumpi nyt vetää sen nopeammin. Hänen video löytyy kuvauksesta. Nutella on mun yksi ihan lempiherkuista, mutta 3 kiloa Nutellaa, 16 000 kilokaloria. Siinä on normi-ihmisen viikon ruuat. En kuitenkaan suosittele tällä viikkoa elämään, sillä tästä tulee 1600 grammaa reilu sokeria, rasvaa kilo ja proteiinia, mitä tästä tulee 180 grammaa. Eli makrojakauma ei ole mikään paras. Tää ei ole mikään spesiaalivideo, mutta tänään mä teen absoluuttisesti kaiken, että mä saan sen syötyä. Ei mitään sääntöjä, miten tää pitää syödä. Mikä minun suunnitelma on päihittääkseni tämä hirviö on se, että mä nytten ainakin alkuun mä laitan sen tähän kulhoon tämän kaiken, että kun mä syön sitä, niin ihmiset pystyy seuraamaan sitä progressia ja sitten hakea ihan hulvaton määrä kuumaa juotavaa, millä mä saisin huuhdeltua ehkä tän alas ja ehkä kaadaan sit vähän tonnekin kuumaa juomista. No ei se nyt niin juokseva ollut. Hoija, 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 hoija. Ja tänään tullaan Jessen leipomiskouluun. Tänään meillä on Nutella-kakku. Mitä tähän kakkuun tarvit on 3 kiloa Nutellaa ja se onkin sitten siinä. Yritän saada tän mahdollisimman tyhjäksi. Vielä siellä on aika, sanotaanko, varmaan 1000 kalorineesta Nutellaa. Tän puhtaammaksi saa mitenkään järkevästi. Mitä mieltä ootte? Sinne ei nyt ihan hirveästi sitä silleen jäänyt. Mulla menee koko päivä, jos mä yritän ihan sen puhtaaksi täysin saada. Nyt vielä juomiset. Mitä minä otin taistelujuomaksi on teetä, 1,3 litraa, kahvia pannullinen, mitä siinä tulee joku reilu litraa, ja sitten ihan kuumaa vettä. En kyllä pitkä aikaa kuumottanut näin paljon ja samaan aikaan ollut sille innoissaan. No niin. 16 000 kilokaloria Nutellaa. Kiitos. Aika lähtee. Nostaks mä vielä vähän tätä? Nyt. Ei kun ei se nyt lähde, vaan mä nostin sitä. No, aika lähtee. Nyt. Ensimmäisestä haukusta minä nautin suuresti, mutta samalla minä muistin, että minkä takia Nutellaa ei ole tarkoitus syödä 3 kiloa, sillä onhan toi ihan törkeen makeeta. Kuten varmasti te tiedätte, jos olette mun videot katsonut, niin tällainen haaste pitää suorittaa todella nopeasti sen takia, että tässä on 1,6 kiloa sokeria. Ja mä Danille sanoinkin, että mun unelma-aika olisi tässä 15 minuuttia. Ja jos se paljon sen 15 minuutin yli menee, niin sit tästä ei kyllä tule yhtään mitään. Mä en tule tässä onnistumaan, koska puolen tunnin kohdalla olotilat olisi todennäköisesti niin sekavat ja toi
niin kuin maku olisi ehtinyt iskemään niin pahasti päälle, että sitä ei olisi vaan mahdollista enää suorittaa. Tässä kohtaa joku hirveä ihminen kehtasi yrittää soittaa mulle. On itse asiassa ollut tosi tyytyväinen tuohon puhelimen videon laatuun, jota mä oon käyttänyt siis kakkoskamerana. En ole nähnyt tarpeelliseksi hankkia toista kameraa, että mieluummin sitten melkein jossain vaiheessa kun päivittää tämän pääkameran, niin vaihtaa tämän Canon 80D:n kakkoseksi. Sen lisäksi, että tollanen määrä nutellaa laittaa hikoiluttaa, niin myös toi hullu määrä kuumaa juomista, mitä mä vedin, niin pisti hikoiluttaa. Ja se te huomaatte sitten loppua kohden. Ja itse asiassa tässä jo 4 minuutin kohdalla mä rupean pyyhkimään sitä hikeä. Tässä kohtaa mä kaadoin vähän kuumaa vettä sinne sekaan, koska oli niin vaikea syödä ja aika oli mennyt noin 5 minuuttia jo. Ja mä tiesin, että nyt pitää niinku oikeasti yrittää kirittää sitä tahtia, jos mä haluan tässä onnistua. Tässä kohtaa mä tajusin, että oli tyhmin haaste, mitä mä oon lähtenyt tekemään, mutta me oltiin Danin kanssa otettu tästä kilpailu ja mä halusin niin kovasti onnistua. Vaikka jotenkin mä arvelin, että mulla ei ole Daniin vastaan mitään chanssiä, koska hän on ihan maailman huippuja kilpasyömisessä, mutta kilpailutilanteessa suoritusta ei vaan jätetä kesken. Jos on kilpailu, niin sitä suoritusta ei vaan keskeytetä, vaikka arvelisi, että häviää, mutta toista kunnioittain se suorite viedään loppuun. Voiko tässä onnistua? Ja mä kysyin teiltä myös sitä IG:ssä, että onnistunko mä tässä. Mutta Hannu Kanervan sanoin, katso kuinka kävi ja nautin lopusta videosta. Otetaan vielä vähän. Herra Jumala. Mä onnistuin siinä. Se oli niinku omalla tavallaan hauskinta. Kovin mielisairain, ehdottomasti mielisairain juttu, mitä mä oon tehnyt. En suosittele kenellekään. Mä tein sen.
Tää saa olla tarpeeksi puhas. Tää pöytä on ihan hullun likainen. Ihan jumala. Mut valmistautuminen mulla tähän oli aika hyvä. Tein tänä aamuskin vesitankkauksen, niin tiesin, ettei tästä tuu todellakaan ole niinku kapasiteetista kiinni. Mutta se oli 16 000 kilokalorin haaste. Isoin kalorimäärällisesti, mitä mä oon ikinä tehnyt. Kertaiseisomalta. Ja se nyt meni siihen noin 15 minuuttia jotain päälle. 1000 kaloria per minuutti. Eipä siinä. Muistakaa nimeltäkään nämä. Kohta tulee 100 tonnia täyteen. Sitä varten kyllä spesiaali ollaan kuvaamassa. Tämä ei edes ollut se, joten jotain iso on tulossa 100 tonnia varten. Yleisesti ottaen videon jakaminen auttaa minua tekemään lisää erilaisia ruokahaasteita. Onko siinä sitten hirveästi järkeä vai ei, niin minä tästä touhusta tykkään ja ainoastaan sillä on mulle väliä. Kiitoksia jälleen katsomisesta ja